Morjesta ihmiset. Nyt on kesä. Kyllä kelpaa olla. Talvi oli pelkkää marraskuuta, niin mä oon tänä vuonna odottanut kesää tavallista enemmän ja nyt se on täällä. Lähdetään retkelle yhdelle järvelle. Siellä pitäisi olla pätkä hiekkarantaa yhdellä rannalla ja mennään tutkimaan se paikka ja mennään sinne yöksi. Ja mulla on mukana myös uusi majoite. Ensimmäistä kertaa reissussa mukana tommonen kevyt kotateltta ja se testataan tällä reissulla nyt sitten. Näillä puheilla lähdetään liikkeelle. Tervetuloa mukaan reissuun. Toiselle puolelle tarvitsisi päästä. Tuolta alempaa varmaan pääsee kyllä. Suunnilleen kilsan päässä olisi ollut kävelysilta, mutta on se nyt aina hyödyllisempää harjoitella tuommoista niin kuin omatoimista tekemistä ja ajattelemista, että löytää sitten tarvittaessa vaikka ylityspaikan kartan perusteella ensin ja sitten käytännössä. Siltaa yli menemällä ei kyllä ainakaan varmasti opi yhtään mitään, vaikka helpompaa se toki olisi. Ja täällä on muitakin. Eikä tää mikään Erämaajärvi olekaan, että vastarannalla on pari mökkiä, mutta ei tällä puolella. No siellä oli nainen ja koira. Olikin mun videoiden ystävä siinä, että tunsi nimeltä heti. Tunnisti. Vähän samanmoista meininkiä, tuommoista yksin kulkemista ja luonnossa rauhoittumista ja semmoista vähemmän suorituskeskeistä tyyliä hänelläkin. Hauska oli kuulla ajatuksia. Siellä näkyy nyt se hiekkaranta. Se on aika vaatimaton, mutta matalamman veden aikaan tuossa ilmeisesti näkyy paljon enemmän sitten tuota hiekkaa. Käydään nyt ainakin katsomassa tuossa, että voi olla, että leiripaikkana toi ei ole hirveän hyvä, mutta voisi ainakin viettää tuossa hetken aikaa. Kylläpä virkisti. Piti tulla tänne varjoon istumaan tänne metsän reunaan, kun tuossa on niin kova pahde, että mun nahka ei oikein kestä semmoista ja pitäisi koko ajan laittaa niin paljon aurinkosuojaa. Mun koulukaveri Elina vinkkasi tämän paikan mulle. Terveisiä Elinalle, jos katsot tätä.
Vois kyllä tehdäkin ruoan, kun kello tulee jo 6 ja mä en oo syönyt tänään mitään kunnon ruokaa vielä. Mä väsäsin tämmösen kenttäkeittiön tähän varjoon, niin mä voin ihan lepposesti olla tässä, kun toi auringon suora pahde on mulle kyllä aika paha. Mulla on semmonen ihotyyppi, että mä alan lähinnä niinku punottaa, mä en juuri rusketu. Kyllä mä sit niinku päivetyn totta kai niiltä osin, mitä mä sit saan tosi paljon altistusta, eli naamasta, niskasta, kämmenistä, mutta joku niinku selän ruskettuminen kestäisi. Mä en tiedä edes kuinka kauan siinä mahtaisi mennä, että pikkuhiljaa niinku päivettyisi ja palaisi jatkuvasti kyllä. Mulla on tää tämmönen trangi ja triangle. Mites nää nyt oikein? En oo kovin montaa kertaa vielä käyttänyt tätä. Noin. Tää on tämmönen lisäkehikko, tämmönen niin ristikko, että saa sitten vielä pienemmän kattilan myöskin tohon. Noin. Mä huuhtelin perunat järvessä ja otin myös juotavaksi järvivettä. Se on aika mustaa, mutta ei kai se mitään haittaa. Tästä perunat ensin kiehumaan ja sit mulla on paistinpannu tossa, että saa hyvät piivit tehtyä. Tässä tikkuja tämmöset oikein. Noin. No on se vähän tuommoista niinku väkevän makusta, mutta kyllä mä aion pari mukillista juoda silti. Näin. Ei hassumpaa. Sen voin sanoa jo ennen maistamistakin. Olen tehnyt vastaavia niin paljon, että tietää ainakin mitä saa. Hyvää on. Erittäin hyvää.
No niin, nyt on syöty hyvin ja levätty hyvin sen päälle, niin olisi aika laittaa majoite pystyyn. Ja mulla on tosiaan ihan uusi kotateltta tässä. Mä oon ainoastaan kerran testipystyttänyt tämän, enkä ole vielä yöpynyt tässä. Tää on nyt eka kerta. Ja varsinainen kotakangas on tässä. Tässä on kaikki kiilat, mitä siihen tarvitaan, ja keskisalko on tässä. Ja tää on aika hämmentävä juttu. Tää kaikki painaa vain 1,2 kiloa, että tää on todella kevyt. Ja siinä ei ole vielä kaikki. Mulla on tähän myös pieni kamiina sitten kylmiä reissuja varten. Ja kamiinan kanssakin tää painaa vain 3 kiloa tää koko setti. Ja tää on silti ihan niin kuin oikea majoite, ettei ole mikään niin kuin lelu. Mähän on tottunut vaan noiden riippumattojen kanssa kulkemaan ja näin, mutta viime talvena, kun se oli semmoista jatkuvaa sadesumua ja ankeutta ja tämmöistä, niin kyllä mä vähän niin kuin kaipasin jotain semmoista niin kuin tämän tyyppistä, ja mä aloin miettimään sitä, että pitäisikö mun hankkia joku pieni kotateltta. Ja ne on aikaisemmin ollut vaan niin semmoisia painavia, isoja rohjoja, että mä en ole oikein niin kuin harkinnutkaan niitä, mutta nythän näitä saa tämmöisinä tosi niin kuin kevyinä nykyaikaisista materiaaleista valmistettuna, ja tartuin tämmöiseen juttuun nyt sitten. Ja tää lähtee mukaan ainakin Vätsäriin tänä kesänä, että Vätsäri on vielä niin kuin metsäerämaa vyöhykettä, mutta sielläkin puut on niin kuin tosi pieniä ja välillä niin kuin aika harvassa ja sillä lailla, niin otan mieluummin tämmöisen maamajoitteen sitten sinne kuin riippumaton ja sillä lailla. Mutta tämän varsinainen niin kuin, juttu on kuitenkin ne talvireissut, että saa sen pienen lämmön sinne telttaan ja sillä lailla siinä voi puuhastella sit monenlaista ja laittaa rauhassa niin kuin ruokaa ja sillä lailla, että saa sen sadesumun ja kylmyyden niin kuin suljettua sitten sinne ulkopuolelle. Niihin hommiin palataan sitten vasta joskus myöhään syksyllä, mutta joo, tää on nyt vähän niin kuin testikäytössä tässä, ja sitten myöhemmin tässä kesällä tämän kanssa lähdetään Vätsäriin. Että tää on aika kova juttu. Mä oon aika innoissani tästä kyllä. Tää on tosi simppeli niin kuin loppujen lopuksi. Tää on vain, että nämä on erilaisia tietysti nämä eri palaset tästä keskisalosta, niin mulla ei ole tähän niin kuin rutiinia tietenkään vielä, mutta tämä toimintaperiaatehan tässä on tietenkin tosi yksinkertainen. Laitetaan se tommoselle lyhyelle ensi alkuun. Sitten mähän on tottunut katsomaan vaan noita puita ja niiden etäisyyksiä, että mä mietin, että löydänkö mä edes mitään niin kuin ns-teltan paikkaa. Että mutta joo, ei nyt semmosia ihan täysin tasaisia paikkoja taida paljon löytyä mistään, mutta tässäkin on nyt mun mielestä aika hyvä, niin mä laitan tähän rannalle vaan nyt sitten tän kodan. Tässä on niinku 2 oviaukkoa, että tähän saa läpivedon ja tuuletuksen, mikä on mun mielestä aika kova juttu, niin mäpäs laitan, jos tähän tulee toinen niin kuin oviaukko. Yksi reuna johonkin tonne. Niin sanoinko mä jo, että mä oon kerran tän testipystyttänyt, mutta en oo yöpynyt tässä vielä, että tää on ihan vielä niinku hakusessa tää juttu meikäläisellä. Katsotaan vähän miten se keskisalko tonne menisi, että miten tää alkaa tästä hahmottua. Tässä on toi kamiinan piipun läpivientikohta sitten. Tässä on joku tämmönen hifi-materiaali, mikä kestää kai niin kuin tuhansia asteita lämpöä tai jotakin. Ja siinä on tietenkin läppä sitten päällä, mikä sulkee sen silloin, kun kamiina ei ole käytössä. No mä laitoin liian leveälle heti noin reunat kyllä. Täytyy hellittää niitä.
Tuolta helmasta se jäi paikkapaikoin vähän löysälle, että täytyy selvittää mikä siinä on se optimikorkeus, koska toi Keskisalon säätöhän tietenkin vaikuttaa siihen, että meneekö toi niin kuin helma optimaalisesti vai ei. Ei toikaan nyt huono missään nimessä on. Tietysti täytyy ajatella sen kautta, että sitten kun tuohon sataa vettä päälle, niin kyllähän se tietenkin painaa noita kylkiä sisäänpäin sitten. Tällainen. Tää lattiapinta-ala on 6,5 neliötä, ettei tää mikään ihan minikokoinen ole, ja pohjakangastahan tässä ei ole tietenkään, että täällä voi olla sitten vaikka joku kivi tai kanto niin kuin sisäpuolellakin, että näin isoa niin kuin pohjapinta-alaa nyt ei aina löydy mitenkään täydellisenä tietenkään. Mä mahdun tässä ihan hyvin nukkumaan, että ei ota päälaki eikä varpaat seiniin kiinni. Se mua vähän jännitti, että riittääkö tässä niin kuin oikeasti nuo mitat meikäläisillä, mutta kyllä ne riittää, ja kamiinan kanssakin pitäisi olla kaikki sitten ihan ok, ja varusteille on reilusti tilaa ja tällä lailla. Olikos toi 150 senttiä toi keskisalko maksimissaan, että tänne tulee ihan hyvin istumatilaa ja pystyy vaihtamaan vaatetta ja tämmöistä, ettei ole ihan niin kuin koko aikaa sitten katto niskassa. No niin, nyt on kaikki kamat sisässä ja ukko sisässä ja tosi väljältähän tämä tuntuu ja tilavalta. Että kyllä tämmöisessä sadettakin pitää ihan niin kuin mukavasti, ettei ole mikään ihan pieni ruumisarkku, missä täytyy kyyristellä. Ja pitkälle ihmiselle hankalaa varsinkin. Hyttyset mä onnistuin harhauttamaan aika lailla ulkopuolelle, että jätin oven isosti auki ja kävelin tuossa rannalla, niin ne tietysti lähti tästä ja sitten kipitin äkkiä takaisin ja vedin vetskarin kiinni. 2-3 inisiää tässä näkyy, mutta ne mä nitistän ennen puolan nukkumaan, ja ainakin nyt näyttäisi siltä, että ne ei mitenkään niin kuin massoittain tänne kyllä sisälle pääse. Saas nähdä vaan kuinka kuuma tää on aamulla sitten. Että se on taas ihan toinen tarina, mutta ei nyt mennä asioiden edelle. Kyllä mä uskon, että tää on ihan hyvä juttu, ja talvella sitten varmasti kamiinan kanssa ihan pääsee oikeuksiinsa. Joo, kyllähän sitä maassakin nukkui pitkästä aikaa ihan hyvin. Kaltevuutta toiselle kyljelle oli aika paljon, mutta ihan hyvin mä pysyin alustan päällä, että ei mitään ongelmaa. En löytänyt itteeni kertaakaan alustan ulkopuolelle valuneena yön aikana. Että
Ei toi nyt mun riippumatto touhuja tuu korvaamaan, mutta tosiaan tuolle kodalle on ihan omanlaisensa käyttötarkoitus sitten, mihin ei riippumatto sitten taas kykene. Kondensio-kosteuttahan tuonne tulee tietysti tuommoiseen umpimajoitteeseen aina, mutta tuossa on aika iso toi sisätila ja nyt ainakaan se ei kyllä tuntunut tavallaan se kosteus tuolla sisäilmassa mitenkään. Jahas, kamat ois kasassa ja kello on vasta 10 aamulla. Heräsin niin aikaisin, niin tuntuu niin kuin päivä olisi pidemmällä jo. Voisi etsiä jonkun kalapaikan tuosta ja katsoa, saisiko pari ahventa. No ei ole tullut 2 ahventa, mutta 1 nyt kumminkin. Kyllä tästäkin vähän syömistä saa. Puolimetrinen hauki oli 2 kertaa kiinni, mutta mä en ottanut nyt niin isoa kalaa. Kyllä on hienoa taas, kun valo ja elämä on palannut tänne Pohjolan perällekin. Puissa on lehdet, kalat polskii järvessä ja aurinko paistaa siniseltä taivaalta. On lämmintä. Ulkona oleminen on helppoa, kun ei tarvitse taistella kylmyyttä vastaan. Tämä oli tämmönen pieni ulkoilu. Kota on nyt saanut ensitestinsä ja sen kanssa kelpaa sitten jatkaa vähän isompiinkin seikkailuihin tästä. Ja mulla ei muuta tällä kertaa. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!